Juuri on lähtenyt elämään. Täällä näkyy tämmöisiä pieniä kuplia. Näitä ilmestyy tänne pikkuhiljaa enempi ja enempi. Se on merkki siitä, että juuri on hengissä. Tarkoituksena on, nyt vielä lisään viimeisen kauhallisen jauhoja, että tästä tulee paksu seos, paksu puuro. Niin se jaksaa hyvin yön ajan kohota ja nousta. Ja aamulla se saa suolaa ja sitten jauhoja kaveriksi. Ja sittenpä se siitä eteenpäin. Kuunnellaanpa. Siellä se taikina on aika hyvin lähtenyt käymään. Hyvän näköinen koostumus. Seuraavaksi lisätään suolaa, jauhoja. No niin, taikina on saatu alustettua. Ristikin sinne tehtyä. Nyt jätetään se kohoamaan. Voidaan käydä välillä vilkensä, mutta ainakin pari tuntia annetaan kohota. Sitten tuossa elillä lisättiin jauhoja, se alkujuttu ja nyt sitten se on tuossa aamulla loppuun alustettu ja sitten annettu kohota reippaasti ja kohon hyvin. Taikina on hyvän tuntune. Ja tästäpä se lähtee, kun on tästä yhtä osaa. No, sitten se on yksi. No. Vähän se nyt meinaa, aika hyvän tuntunen taikina, mutta meinaa vähän ottaa kiinni. Siksi tässä varuta tonne. Tuosta pannaan vielä. No niin, tässäpä näitä on valmiita. Ruisleipiä. Siitä tuli 6 kappaletta. Älä, nyt hajoaa. Nyt hajoaa. Tilaa kanava, niin tiedät ja pysyt meissä mukana. Kiitos, hei.